suosituimpia, mutta tää tuntuu mulle itselle semmoiselta niinku luontevimmalta aiheelta palata tänne höpöttelemään, koska elämässä on tapahtunut niin isoja muutoksia tässä välissä. Ja sit kun mä oon saanut tänne ehkä niinku ulos, niin sit mun on sillä helpompi tehdä niitä jotain. No esimerkiksi tämän uuden kodin esittelyvideo on toivottu paljon. Ja kiitos kaikille, jotka olette laittanut viestiä Instagramin puolella ja kysellyt missä mä oon ja missä videot on. Ja että olette tykännyt videoista ja olisi ihana saada niitä uusia videoita, niin kiitos niistä. Ne on kans motivoinut mua niinku palaamaan videoiden pariin. Ja tosissaan nyt on helmikuun loppu. Me muutettiin tänne joulukuun ekalla viikolla. Vähän myöhästyi se muutto, koska mä olin niin sairaan kipeä. Mulla oli eka ollut angiina. Sitten mä olin pari viikkoa terveenä. Ja sitten mulla tuli joku influenssa tai korona ja mä olin taas 40 asteen kuumeessa. Niin se oli aika horror muutto, täytyy sanoa. Mutta täällä vietettiin joulu. No näistähän mä oon tehty jutellutkin edellisellä videolla aika varmasti. Pikkunen yskii tuolla ylhäällä päikkäreillä. Mä toivon, että mä saan tän videon kuvattua. Ja nyt on tosissaan semmonen tilanne jo, että mä palaan viikon kuluttua töihin. Ja molemmat lapset on aloittaneet täällä uudessa päiväkodissa noin kuukausi sitten ja on mennyt superhyvin. Toki olivat toka viikon kipeinä. Heti siihen oltiin valmistauduttu, kun mennään uusien pypyjen maailmaan, uuteen päiväkotiin. Ja nyt sit toi pienempi on taas kipeänä. Toivon vaan, että kukaan muu nyt ei sitten taas sairastu johonkin flunssaan. Mutta täällä ollaan kotiuduttu Porvooseen ihan älyttömän hyvin. Koko ajan on vaan vahvistunut se, että oli täysin oikea päätös muuttaa Helsingistä tänne. Ja tää koti on ollut tosi ihana. Me asutaan siis vuokralla tällä hetkellä. Ja ehkä mä menen nyt ensin tähän asiaan, niin kuin, mikä vaikuttaa meidän oloon aika paljon tällä hetkellä. Tai on vienyt multakin voimia. Miksi mä en ole jaksanut videoitakaan tehdä, ei ole vaan saanut sellaista oloa. On ollut aika semmonen niinku aikaansaamaton ja flegmaattinenkin olo välillä. Siis arki kuluu ja on sujunut hyvin ja näin, mutta kaikki semmonen ylimääräinen, mitä tavallaan YouTuben teko on, kun se ei ole mun mikään päätyö todellakaan, niin sellaisille ei ole ehkä riittänyt niinku kaistaa päässä. Niin, no joku saattaa tietää, jos Instagramin puolella mua seuraa, mutta siis meillä on Helsingin koti siellä Kruununvuoren rannassa edelleen myynnissä. Ja se on ollut myynnissä marraskuusta asti. Ja siitä on tullut sellainen henkinen taakka, mitä ei ole osannut ajatellakaan, koska tänne ei pitänyt mennä näin, niin sanotusti. Ja tällaiseen tilanteeseen päädyttiin, koska me päätettiin syyskuussa, että me muutetaan Porvooseen ja että me laitetaan me Helsingin koti vuokralle. Alettiin itse säätää vuokrahommia, kävi muutamia perheitä tai tyyppejä katsomassa sitä. Meillä tuli semmoinen olo, että me ei itse asiassa haluta tätä laittaa vuokralle. Siinä vaiheessa me oltiin tehty soppari tästä asunnosta ja sit me oltiin vaan silleen, että no ei siinä, laitetaan myyntiin. Tiedettiin, että markkinat on huonot myyntiä ajatellen, mutta ei voi mitään, pakko kokeilla. Ja myös vuoden aika erittäin huono joulua kooti, kun mentiin, niin yrittää myydä asuntoa. Ja on ollut tosi hiljasta Helsingissä vähän kaikilla tietysti, jotka asuntoa myy, ja se on todella ketjuttunutta se myynti. Eli sellaista, että joku saattaisi olla kiinnostunut ostaa meidän asunnon, mutta heillä on oma myymättä. Sama kuin me ollaan löydetty Porvoossa tosi hyviä vaihtoehtoja, mikä haluttaisiin ostaa omaksi, mutta meillä on oma asunto myymättä. Joten se sakkaa tosi pahasti. Ja sit vasta joskus tuossa tammikuun lopusta ja tammi-helmikuun vaihteessa mä niinku tajusin, että tää on stressannut mua ja meitä molempia Simon kanssa ihan hirveästi. Ja mulla alkoi olla jo niinku fyysisiä stressin oireita. Ja sit mä tajusin, niinku, että se on ollut aika paljon kaikkea
stressaaminen, kaikki se on kuitenkin iso sellaista niin kuin se rakkaan kodin myyminen. Muutenkin tämmönen iso elämänmuutospäätös. Asunnon myyminen, joka ei etene tyyliin ollenkaan. Lasten aloittaminen uudessa päiväkodissa ja se, että oliko se oikea valinta se päiväkoti ja miten se tulee menemään. Jännitys siitä, miten lapset ylipäätään sopeutuu uuteen kotiin, uuteen kaupunkiin. Jännitys siitä, miten itse sopeudutaan tänne. Jännitys siitä, miten Simon, niin kuin, no, hän tekee etätöitä 4 päivää viikossa ja 1 toimistoon, mutta kuitenkin sekin on uusi juttu ajaa niin kuin, vaan niin kuin eri kaupungista taas töihin. Ja jännitys tai semmonen niin kuin mun töihin paluu 2 vuoden jälkeen, sekin on iso muutos arkeen. Niin siinä on todella paljon isoja asioita, jotka on pyörinyt päässä, eikä ole tajunnut kuinka stressaavaa se on yksinkertaisesti ollut. Ja mä tajusin sen siitä, kun mulla alkoi olla siis rytmihäiriöitä ja tosi vaan semmoista niinku, itkusuutta ja hengenahdistusta ja siis kaikkea tämmösiä oikein perinteisiä stressin oireita ja musta tuntuu, että ne fyysiset oireet sai helpottamaan aika paljon, kun tajusi mistä on kyse. Ja juteltiin just Simon kanssa tosi paljon ja niinku, kun yrittää keskittyä siihen, mihin pystyy vaikuttamaan, eikä niihin asioihin, mihin ei pysty vaikuttamaan, niin mun olo on paljon parempi. Mutta kyllä toi vaan stressaa, että me niin toivotaan, että joku ostaisi sen meidän kodin. Ja mutta täällä on ollut siis niin ihanaa. Me ollaan käyty tähän mennessä mun laskujen mukaan 9 asuntonäytössä. Me ollaan käyty katsomassa monenlaisia koteja. Ei uudistuotantoa, mutta niin kuin silleen, että 2 vuotta vanhaa. Just se, kun jengi rakentaa talon ja asuu 2 vuotta ja myy eteenpäin. Sellaisia omakotitaloja. Sitten noita yli 100-vuotiaita tossa, niinku, miksi sanotaan, Porvoon Empire-keskustassa. Aivan ihania. Sitten semmosia omakotitaloja, rivitaloja, jotka on niinku 20 vuotta vanhoja. Ja sit on alkanut selkiytymään se, mitä haluaa. Et ehkä onni onnettomuudessa tässä, että me ei ole saatu sitä Helsingin kotia myytyä, on se, että jos se olisi saatu heti myytyä, multa olisi todennäköisesti tehty tarjous talosta, joka ei ihan olekaan se meidän ykköstoive. Ja sit me asuttais nyt siinä. Joten jos yrittää jotain positiivista tästä löytää, niin se on se, että meillä on nyt todella niin kuin mahdollisuus kartoittaa, mitä me halutaan siltä meidän tulevalta kodilta. Ja joo, toi on ollut aika semmonen iso juttu tässä meillä. Ja tää aika on mennyt täällä ihan tajuttoman nopeasti, tää 3 kuukautta. Jotenkin niinku tuntuu ihan käsittämättömältä, että kohta mä palaan töihin ja se on kyllä sellaista katkeran sulosta, että kyllä sitä kaipaa niinku sellaista erilaista aikuisten elämää ja työtä ja arkea, sellaista arkea, mutta toisaalta mä rakastan olla lasten kanssa kotona. Ja jotenkin, ja tässä oli se muut ero, että mun piti tietysti meidän pienimmän kanssa olla niinku hän ja minä kotona elää sitä vanhempain vapaan arkea, mutta sitten kun muutettiin tänne, ei saatukaan heti tarapaikkoja. Joten mä olinkin 2 kuukautta molempien lasten kanssa kotona, joka on maailman arvokkainta aikaa ja ihanaa. Mutta on se myös raskasta, koska meille ei oo sellaista tukiverkkoa, että niinku sais silleen nyt niinku tosta apua, että voiko tulla pariksi tunniksi me mentäis Simon kanssa johonkin kaastaan, tai voiko joku tulla jeesaa, että mä saisin nyt tehtyä jotain asioita täällä, kun se on tosi vaikeaa hoitaa ihan kodin asioitakin, kun on 2 lasta siinä mukana menossa koko ajan. Tai mä en ainakaan koe sitä kovin helpoksi. Ja nyt sitten, kun lapset on aloittanut päiväkodin sen muutama
viikko sitten, niin me ollaan pystytty silleen hyödyntämään sitten, kun alun jälkeen on ollut pidempiä päiviä, että me ollaan nyt käyty 2 kertaa Simon kanssa 2 lounaalla, jota me ei olla tehty vuosiin, en edes muista milloin. Eikö mä kirjasin näitä joskus ylös, niin vuonna 2021 mun synttäreillä marraskuussa ollaan viimeksi käyty niin 2 syömässä. Niin nyt me sit päästiin 2024 helmikuussa. Et silleen. Ja mä mietin mitään kuulumisia tässä olisi. Tässä on tutustuttu Porvooseen tai tuttuaan kaupunki. Tää meille molemmille on. Mutta ihan eri tavalla kuitenkin tutustuttu. Että mäkin osaan nyt esimerkiksi ajaa täällä moniin paikkoihin ilman karttaa tai GPS:ää. Ja en olisi ennen niinku osannut. Että on tullut sen verran täällä huristeltua ympäriinsä ja ihan hirveästi ei ole tullut ulkoiltua. Silleen niinku, meillä oli ilmeisesti haaveena, kun tästä pääsee helposti hiihtää. Täällä on ollut tosi kököt kelit, on ollut jotenkin ihan sairaan kylmä tai sairaan liukasta tai ensin on jäätä ja sit vettä siinä päälle. Ja tälleen, että vähän on ollut sellainen jännä talvi, että kaunista valkoista, mutta huonot ulkoilukelit. Ainakin mun makuun, koska mä en oo mikään superulkoilija. Pitää olla miellyttävää, että mä tykkään ulkoilla. Yritän tässä kokoilla ajatuksia, että mitä kaikkea tässä on tapahtunut. Mutta ei silleen erikoista. Mulla on ollut hirveästi videoideoitakin. Mä oon esimerkiksi miettinyt, että pitäisikö mun vielä tehdä mun joululahjoista video, vaikka joulusta on aikaa. Koska siis tuoteesittelyt on niin ihania ja rentouttavia videoita. Ja no sit ois se kodin esittelyvideo. Sitten tässä on tullut osteltua jotain juttuja tietysti tässä muutaman kuukauden aikana. Mut joo, laittakaa ehdottomasti videotoiveita, mitä teillä olisi. Sitten mikä nyt niinku kuuluu omaan elämään, mihin mä yritän todella panostaa, on mun oma hyvinvointi. Kaikki tämmönen niinku, lapsi täyttää kohta jo 2 vuotta, mutta kyllä mulla vaan niinku raskaudesta palautuminen on jotenkin ollut hankalaa ja mä oon menossa lääkäriin nyt taas kerran tämmöiselle raudan puutteeseen erikoistuneelle lääkärille, kun sen pitää olla sellainen, jotta se ymmärtää esimerkiksi raudan puute ilman anemiaa tilasta jotain. Niin on menossa sellaiselle tuossa piakkoin ja odotan tuloksia. Mä luulen, että mulla on myös rautavarastot taas ferritiini laskenut kovasti, olotila on ollut vähän sen mukainen. Ja mä haluan niinku pitää itsestäni hyvää huolta, jotta mä jaksan olla myös hyvä äiti ja muutenkin, tiedättekö, jaksaa silleen niinku nauttia elämästä. Se on vaikeaa, jos on esimerkiksi kauhean väsynyt koko ajan, mitä mä koen, että mä oon ollut. Ja mä kävin taas shamaanilla ja mä varasin uuden ajan. Se oli taas niin päräyttävä kokemus, että huijakkaa. Mulla on nyt niinku, oliks mä viikko sitten vai 2 viikkoa sitten, mulla on nyt 3-4 viikon päästä aika uudelleen. Mä osallistuin ja mun ystävän kanssa Sweat-applikaation 6 viikon haasteeseen 2 viikkoa. Pystyin tekemään, sit tulin taas kipeäksi tossa tammikuussa. Mutta nyt taas tein eilen yhden kotitreenin ja yritän saada siitä treenirytmistä kiinni. Kuten moni varmaan tietää, että mä luulen, että on aika monilla sama juttu, että vaikka olisi kuin hyvä semmonen treeniputki päällä, sit kun tulee joku este, mikä stoppaa sen sun treenirytmin, niin vitsi se on välillä useimmiten todella vaikea niin päästä takas siihen rytmiin, vaikka sä oot silleen, että se on niin ihanaa treenata, sit tulee niin hyvä olo, sit tulee niitä endorfiineja, sit tulee niin semmonen aikaansaava ja vahva ja positiivinen ja itsevarma olo. Silti se on välillä niin vaikea niin palata takas siihen treenirytmiin. Mut mä yritän parhaani, koska se tekee mulle niin hyvää. En mä tiedä, tällainen on tilanne nyt. Mä yritän parhaani mukaan saada näitä videoita tehtyä, koska myös näiden tekemisestä tulee mulle hyvä olo. Ja musta on kiva höpötellä tuolla kommenteissa teidän ihmisten kanssa. Ja joo, täällä Porvoossa nyt asustellaan ja tännehän on tarkoitus jäädä niinku ainakin lasten koko peruskoulun ajaksi ja me ollaan tosi niinku onnellisia, että me ollaan muutettu tänne. Tää
silleen niinku ei Helsinki mitenkään taakse jäänyt ole, vaan just sopivasti mukana vielä. Tälleen syntyperäisenä stadilaisena rakastan Helsinkiä ikuisesti, mutta täällä on tosi hyvä olla täällä Porvoossa. Tää oli nyt tämmönen vajaan 20 minuutin mittainen höpöttely ja paluu tänne. Toivottavasti mahdollisimman moni teistä löytää tänne videoon. En tiedä miten YouTuben algoritmi on mun kanavan ja videot heittänyt johonkin syrjään, koska on ollut niin hiljaista, mutta toivottavasti löydätte tänne ja kiitos, että kuuntelit ja ehkä katselitkin videon loppuun asti. Laita ehdottomasti peukku videolle ja laita kanavatilaukseen, jos oot uusi täällä, niin pääsen ehkä mukaan sinne algoritmiinkin ja tää näkyy muillekin mun kanavan tilaajille tää video. Ihanaa olla täällä takaisin höpöttelemässä. Ja eipä muuta kuin mä en edes tiedä minä päivänä mä muuten julkaisen tän, kun mä nyt kuvaan tän. Mä yritän mahdollisimman pian julkaista tän. Ihanaa päivän viikon jatkoa, mikä päivä nyt ikinä onkaan, kun tää tulee ulos. Ja nähdään taas sitten seuraavassa